Turussa esitettiin naistenpäivänä vetoomus kunniaväkivallan uhriksi joutuneiden naisten auttamiseksi. Kunniaväkivaltatapauksia tuli viime vuonna viranomaisten tietoon aiempaa enemmän. Kunniaväkivalta on myös monien suomalaisten ja maahanmuuttajien välisten avioliittojen kasvava ongelma. Kunniaväkivallasta kertova DVD julkistettiin Turussa naisten päivän halkajaisiksi. Samaan aikaan alkoi sosiaali- ja terveydenhoitohenkilöstön sekä muiden maahanmuuttajien kanssa työskentelevien viranomaisten koulutus. Tarkoitus on löytää keinoja kunniaväkivallan ehkäisemiseksi. Tytöt on lähtenyt pakoon kuolemanvaaran uhassa. Ja sitten heitä on piilotettu ja sitten saatu loppujen lopuksi jollain tavalla sopuaikaan. Kunnia-ajattelun mukaan isällä ja muilla miespuolisilla on eniten valtaa perheessä. Yli 12-vuotias poika on äitinsä yläpuolella. Tyttäret ovat heikoimmassa asemassa. Iranilaiset lukivat vetoomuksen naisten aseman parantamiseksi yhtä aikaa Suomessa ja Hollannissa. Se näkyy heti esimerkiksi silloin, kun nainen tulee vaikka sosiaalikeskukseen ja hänen puolesta tulee mies. Joskus terveysasemallakin hänen puolesta tulee lääkärin vastaanotolle mies. Mutta valitettavasti minulla on paljon esimerkkejä siitä, että väkivalta tapahtuu tällaisissa sekasuhteissa, sekaliitoissa, missä on yksi puoliso on maahanmuuttaja ja toinen puoliso on kantasuomalainen. Kunniaväkivalta on arka asia, vain murto-osa tulee julki. Tiedon lisääminen on ainoa tapa yrittää puuttua tähän Suomessakin koko ajan kasvavaan väkivallan muotoon.